No niin, joku kyseli vähän, että tekisinkö mä videota, että mitä täällä tallilla tapahtuu, niin mä voisin nyt vähän selitellä, että mikä täällä on homman nimi. Tosiaan aprililla mä olin Turun Miitissä tuossa viime lauantaina, ja se kävi tosiaan vähän huonosti, niin mä otin sieltä kaasarin pois ja aloin sitä tutkimaan ja totesin, että bensapinta on aivan päin honkia, eli asialle piti tehdä jotakin, ja täällä mulla on tämä kaasari. Se on siinä, mä putsasin sen, ei ollut likaa, mutta sitten mä katsoin bensapinnan ja totesin, että siinä on vähän jotain vikaa, eli siinä on tämmönen lipare, tai no itse asiassa lipare on niinku ollut tossa, ja kun sitä vääntää, taivuttelee, niin sen saa niinku eri asennossa osumaan tähän neulaventtiiliin. Ja mä vähän turhan ärhäkästi liparetta väänsin, niin se meni poikki. Piti tilata Britanniasta asti uusi, katsotaan jos se kerkeisi vielä tälle viikolle. Hondaan on vähän pikkuremonttia tiedossa, eli mä kaaduin tuossa toukokuussa, niin silloin mä hajotin tästä tämän jalkatapin, se katkesi ihan täältä rungosta irti, tää on ihan tyyppivika. Sitten mä vähän yritin sitä tikillä räkiä, mutta en mä osannut oikein, niin sit tuli tosi huono. Ja sit siinä oli tommonen lattaraudan palanen vähän tuomassa tukea, mutta nyt se on ihan loppuun kulunut. Niin tilasin sitten Britanniasta tällaisen ihan alkuperäisen Hondan osan, tää on ihan käyttämätön. Ja siihen se sopii. Mä luulin, että olisi ollut käytetty, mutta tämähän on ihan bränikkä osa. Tää on aika hyvä. Ja mä nyt meinasin, että mä pistäisin jonkun kaatumatapin tohon, niin se suojaa sekä vähän pakoputkea että tätä tappia. Että vaikka tää tappi periaatteessa taittuu, mutta kun tässä on semmonen valmistusvirhe tai tyyppi vika, että se katkee aina tuolta juuresta, niin se on vähän kehno systeemi. Kromista on tosiaan häkkikin irti niin kuin näkyy, koska täytyy vähän rakennella tätä sellaista ruotrippiä varten, mutta siitä tulee sitten parin viikon päästä lisää infoa. Ja tosiaan täällä on myös tunturi. Mä hain sen tosta varastosta ja laitoin sen uuden bensaletkun ja totesin, että se toimii ja otin sitä keulaa irti, kun aloin tutkia vähän, että mikä siinä on, kun se ei oikein venaa joustaa. Ei ole vielä selvinnyt. Toinen putki vähän joustaa, mutta toinen putki ei jousta. Että se on varmaan ihan jumissa. Ja nyt tässä on vähän se ongelma, kun se tunturi on nyt siinä tiellä, niin täytyy saada se siitä vähän nostettua sivumpaan. Ja täällä on vielä yksi projekti, ei sitä enempää, se on pikkuveljen Onskan projekti, niin hän tekee sitä oman videonsa sitten. Mulla on täällä vieraileva tähti, eli en tiedä minne se nyt katosi, mutta tuolla ikkunalla pomppii lintu. Mä en tiedä mistä se on tänne päätynyt, mutta pitää avata noin isot ovet, että jos se uskaltaisi mennä ulos. No, jos se ei poistu, niin aletaan kuvailemaan varmaan Juhis Racingin luontovideoita, mutta ei tällä kertaa nyt kuitenkaan. Juu, tallilla näyttää tällä hetkellä tältä ja toivottavasti nämä romut, tai siis rakkaat ajoneuvot, toivottavasti näyttää olisi joku päivä vielä ajokunnossa viimeistään loppuviikosta, se on siistiä. Mutta palaillaan joku päivä asiaan, kun vehkeet on kunnossa.